Terve! Terve. Tiedätkö mikä lähetys on keskiviikkona? Mä voin antaa vinkin, se on henkilöstötalo. Go on. No se tekee myös tutkimustyötä. Go on. Show must. Go on. No en mä nyt voi loputtomia vihjeitä antaa, kun meillä ei jää siihen lähetykseen sitten enää mitään kysyttävää. No, siis se on go... Ahaa. Sori, kato nyt mä en ollut täällä. Tervetuloa linjoille. Olen vahva. Olen rohkea. Olen määrätietoinen. Olen luova. Ja tervetuloa lähetykseen mukaan Go-Onin yksikönjohtaja Jani Vainio. Kiitos. Jos sinulla on niitä mieltäsi askarruttavia kysymyksiä, niin voit esittää niitä striimin yhteydessä olevan chat-ikkunan kautta. Me nostamme niitä sinun kysymyksiäsi mukaan keskusteluun lähetyksen loppuvaiheessa. Jani, Go-On on valtakunnallisesti toimiva tutkimustalo ja henkilöstökumppani. Kertoisitko tarkemmin, että mitä te oikein teette? Joo, eli meidän toiminta jakautuu käytännössä kahteen eri toimialaan, eli tehdään sitä asiakkaille henkilöstöpalvelua, rekrytoinnit, vuokraukset, ja sitten taas toiselta kädeltä me tehdään tutkimuksia, eli tällä hetkellä ollaan Suomen suurin tutkimustalo ja muuten koko luokaltaan top 5 joukossa niin kuin henkilöstö-, vuokra- ja rekrytointipuolella. Teidän asiakasyrityksenne ovat palvelualoilta, eli ravintola-, hotelli- ja kaupan aloilta sekä teollisuudesta, mihin kuuluvat metalli-, puu- ja muovialan yritykset. Onko teillä täällä Seinäjoki-Vaasa-akselilla paljon näiden alojen yrityksiä asiakkaina? Kyllä meillä löytyy tosi hyvin, ja nyt tietysti kun sesongit vaihtelee ja on tiettyjä suhdanteita, niin sekin, että meillä on olemassa olevia yrityksiä tällä hetkellä kymmenittäin, mitä palvellaan, ja sitten ne, mitä on palveltu aikaisemmin, niin edelleen pidetään suhteet lämpimänä ja ollaan heihin yhteydessä ja kysellään, että mitä sinne kuuluu. Mikä on Go-Onin erityisosaamista? Kyllä mä väitän, että kaikki puhuu, että ollaan joustavia, notkeita, käytännönläheisiä. Me ollaan oikeasti, koska siitä ensi hetkestä, kun sä vaikka meitä kontaktoit, otat meidän HR-asiantuntijan yhteyden, niin se sama henkilö on sun kanssa koko sen polun. Mikäli työllistyt, niin sen työsuhteen loppuun asti. Ja mikäli et työllisty tai tulee jotain, niin samalta henkilöltä saat Seinäjoelta vastauksia, eli ei tarvitse mihinkään keskukseen soitella. Viimeksi kun keskusteltiin, niin teidän työntekijämäärä oli noin 114, mikä tietysti lukuna elää ja muuttuu. Te ette ole kuitenkaan siellä käytännön arjessa läsnä, niin millä tavoin te pidätte huolta teidän työntekijöistä? No sehän meillä on se haaste just, että kun me pyritään olemaan muutakin kuin se palkanmaksaja 2 kertaa kuukaudessa. Eli justin se tulee tähän, että tarjotaan työterveyspalvelut ja meillä on omat henkilöstöedut tietysti. Työntekijöille saa käyttöä ja siellä on kymmeniä etuja, mutta että sitten jos mennään siihen ihan muuhun kuin että konkreettiseen niin kuin palkitsemiseen ja tällaiseen, niin kyllä mä väitän, että se on se, että me tehdään noita tutkimuksia, me pidetään huolta ja seurataan, kuinka ne meidän työntekijät voi siellä asiakasyrityksissä, niin sitä kautta myös pyritään palvella ja olla läsnä siinä arjessa. No, Jani, sinulla on näkemys tältä alalta 15 vuoden ajalta ja olet ollut itsekin näiden palveluiden hyödyntäjän roolissa, niin miten koet, että asenteet vuokratyötä kohtaan on vuosien mittaan muuttunut? Silloin just 15 vuotta sitten silloin piti enemmän selittää, mitä me tehdään. Nyt meidät mielletään herkemmin, koska se on yleistynyt rekrytointikanavana tosi moneen yritykseen, että käytetään ulkoista apua. Ja jopa tämä, että ennen se on mielletty vain tuotantoon ja tällaisen palvelualan niin kuin keikkaluontoiseen palveluun, mutta yhtä lailla se on mennyt toimihenkilöpuolelle ja onko se suora rekrytointi tai vuokra, niin se voi alkaa jopa vuokran kautta. Että kyllä ne mielipiteet ja käsitykset alkaa murtua, mutta edelleen, jos puhutaan vuokran osuudesta työllistämisissä, niin puhutaan 3 pinnan osuuksista, että
kyllä tässä vähän työsarkaa vielä on. Mutta sitä muutosta on ollut havaittavissa niin siellä työnantaja- kuin työnhakijapuolellakin. Kyllä joo, eli ennen täytyy selittää, mistä soittaa ja mitä tekee. Nyt ehkä kerrotaan enemmän vaan, että minkälainen yritys me ollaan. Että se, se on tosi yleistä jo ja ymmärretään, mitä se henkilöstövuokraus on. Totta kai on yrityksiä, jotka ei koskaan käyttänyt ja on vierasta ja näin, mutta sehän on meidän tehtävä murtaa niitä muureja ja kertoa, mitä me tehdään. Kyllä. Miten se työllistyminen teidän kauttanne sitten käytännössä tapahtuu? Eli hakemuksen jättämällä tietysti se on se lyhin reitti ja siihen suosittelisin just, että haetaan niitä tehtäviä, mikä sua oikeasti kiinnostaa ja missä sä oot pätevä ja mikä on se oma ala, että mikäli oot aktiivinen työrintamalla, mutta sä haet laidasta laitaan niin kuin sähköinsinööristä maataloustyöntekijäksi, niin meidän on vaikea ymmärtää heti ensi kädeltä, että mikä sua oikeasti kiinnostaa. Mutta jos sä haet taas niin kuin samalle toimialalle useampaan eri tehtävään, niin se antaa taas meidän HR-asiantuntijoille sen käsityksen, että okei, tämä häntä kiinnostaa ja pystytäänkö sitten katsoa monelle eri asiakkaalle mahdollisesti, että voisiko hänestä olla sinne. No, mitä näkisit etuna vuokrafirman kautta työllistymisessä? No muun muassa just toi on yksi niistä, eli sun ei tarvitse lähteä hakemaan montaa eri paikkaa, vaan sä haet yhteen paikkaan, jolla on kanavat auki useampaan yritykseen. Ja totta kai se, että mikäli siellä käy huonosti ja siellä asiakkaalla suhdanteet vaihtelee, työt on loppumassa, ja niin me ollaan se, joka huolehtii, että sillä meidän työntekijällä on mahdollisesti töitä myös jatkossa. Eli me pyritään esittelemään ja hakemaan eri tehtäviä hänelle, kun me tiedetään, että työt loppuu tuona päivänä, niin pystytään jakamaan niitä vaihtoehtoja sitten eteenpäin. No, sen sijaan, että henkilöstötalo nähtäisiin ylimääräisenä välikätenä, niin ehkä kannattaa just suhtautua noin, että se saattaa olla semmoista kokonaisuutta sujuvoittava asia siellä. Mutta kenelle henkilöstövuokrauksen kautta työllistyminen sinusta sopisi erityisesti? Enää on vaikea sanoa, että mikä suoranaisesti sopii just sulle, koska eri elämäntilanteissa on nuoria tai osa-aikatyöntekijöitä, jotka hakee lisätienestiä, niin totta kai se on kätevä. Meillä on niin sanotusti lonkerot jo moneen paikkaan. Mutta sitten, että jos olet 20 vuotta ollut töissä samassa paikassa koko elämässä käytännössä ja sitten tulee tilanne, että pitää vaihtaa, niin me tehdään muutakin kuin vaan haastatellaan, esitellään, vaan että meidän tehtävä on myös vähän niin kuin perehdyttää siihen, että kuinka sitä työtä haetaan. Kyllä meille tulee edelleen niitä, että ei osata tehdä CVtä. Että vaikka meillä on CV-koneet käytössä, pystyy sen kautta, mutta kyllä me ihan käsikynkkää mennään ja kerrotaan, kuinka se tehdään. Että muun muassa meiltä muutama henkilö käy kouluissa puhumassa ja sinne nuorillekin opettaa, mitä se työnhaku on ja mitä siellä tapahtuu. Otetaan sitten vähän katsausta teidän kauttanne löytyvistä työmahdollisuuksista. Millaisia avoimia työtehtäviä näillä teidän toimialoilla tällä hetkellä löytyy? Tällä hetkellä just sesonkiluonteiset paikat, totta kai joulu lähestyy ja talvi lähestyy, niin sieltä löytyy eri tehtäviä, mutta että osa-aikaista vakituista työtä löytyy metalli, puu, huonekalupuolelta. Sitten taas palvelusektorilta löytyy ravintoloista, keittiöistä, eli hyvin laajasti. Maatalouteenkin meillä on tällä hetkellä haut, että kyllä meillä tosi laaja peitto on niin kuin toimialoissa tällä hetkellä. Monipuolinen osaajatarve. Kyllä. No, näkyykö tämä tämänhetkinen työmarkkinatilanne jotenkin siellä teidän hakija- ja työpaikkamäärissä? Näkyy. Eli totta kai niin kuin tarpeita on edelleen, mutta se on muuttunut yrityksissä, että ei enää välttämättä haeta niin isoja massoja, mutta että aina on tarve se 1-2. Ja meidän tehtävä on myös löytää ne, että missä ne tarpeet on. Ja sitten taas toiselta kädeltä sille hakijalle, että niin siellä on tosi paljon hakijoita ja hyviä hakijoita tällä hetkellä. Että ei kannata lannistua siitä, että jos ei paikkaa tule valituksi, niin siellä voi olla tiettyyn yhteen tehtävään 40 niin kuin metallipuolen hakemusta tällä hetkellä tai rakennuspuolen hakemusta. Mutta että kyllä mä kannustan siihen aktiivisuuteen hakuprosessissa ja sen jälkeen, koska koskaan sä et tiedä, että jos sä et tule valituksi, niin mitä sille tapahtuu, joka valittiin. Mutta sitten kun sä oot aktiivinen, otat siihen rekrytoijan yhteyttä, että mua kiinnostaa se edelleen, jos tulee tai vastaavat, niin kyllä se jää tuonne takaraivoon, että hetkinen, tämähän oli yhteydessä.
Että niin kuin suosittelen siihen aktiivisuuteen silti. Että ei kannata lannistua eikä ottaa liian vakavasti työnhakua kuitenkaan. Otetaan seuraavaksi lähetykseen mukaan niitä teidän esittämienne kysymyksiä. Täällä on nimetön kysynyt sellaista, että onko hiljaista hakua, eli ehdotatteko omista työnhakijoistanne ensin osuvia tekijöitä, jos jokin asiakasyrityksenne paikoista olisi tulossa hakuun? Jes, juuri näin ja justiin toi on se on itse asiassa jopa kasvanut aika paljon. Just toi, että kun sanon, että ei ole massoja haeta. Ja nyt on yrityksissä justiin vuodenvaihdetta kohti mennään, että on töitä ja on tarvetta, mutta en tiedä uskaltaako laittaa hakua auki. Niin justiin näitä hiljaisia hakuja meillä on. On tiedossa tällä hetkellä paikkoja, mihin saa heti esitellä tekijän, kun tulee osaaja. Ja niistä hakijoista, mitä meillä on, niitä haastatellaan, taustat katsotaan, niin kyllä me tarjotaan näitä niin sanottuja piilopaikkoja sitten heille. Joo. No sitten tietämätön vähän palaa sitten tähän vuokratyöasiaan ylipäätään. Oletteko te virallisena työnantaja sitten koko ajan, jonkun tietyn ajan vai onko se aina tapauskohtaista siitä työsuhteesta riippuen? Joo, eli tapauskohtaista voi sanoa, koska työsuhde alkaa meidän kautta ja yleensä meidän 95% varmasti meidän tekijöistä työllistyy sinne asiakkaalle jossain kohtaa. Se on asiakassopimuksiin määritetty, että normaali meidän alalla on, että puoli vuotta tai 4 kuukautta pyörii meidän kautta. He pääsevät tutustumaan siihen tekijään, toteaa, että tämä on meille soppeli ja halutaan pitää totta kai kaveri töissä, niin hän pystyy sitten siirtyä heidän kirjoilleen. Mutta jos tuntuu, että työntekijä ei haluakaan siirtyä, niin saa pysyä meidän kirjoilla ja jatkaa siellä yrityksessä. Lomakorvaukset kertyy ja sitten tulee se ensi vuosi ja sitten on kesäloma kertynyt, niin saa pitää lomaa ja hän on normaali oma työntekijä siellä. Me vaan maksetaan palkka. Joo, joustavaa touhua. Ja sitten on se sellainen tuki ja turva siellä, jos haluaa näin päättää. Mutta ei ole ikuisesti naimisissa kuitenkaan. Ei, ellei halua. Niin, kyllä. No sitten päivitystä vailla kysyy, että saako jotain tukea siihen työhakemuksen laadintaan vai onko teillä sellaista palvelua? Joo, kyllä meillä on ja se on just tärkeää, että kun ei ole pakosti jonkun tarvinnut koskaan hakea töitä. On menty töihin ja menty ovelle ja kysytty ja nyt pyydetään, että laita CV tulemaan tai hae sen linkin kautta, niin ei se ole arkipäivää kaikille. Mutta meidän työ on just sitä, että meillä on HR-asiantuntijat, asiakkuuspäällikkö, minä. Meillä on jengiä, joka auttaa ja totta kai se on osa meidän työtä, että me ei olla niin sanottu vuokrafirma, vaan me ollaan niin kuin sanotaan kuin henkilöstötalo. No, chat on auki vielä 10 minuuttia lähetyksen jälkeen, eli jos nyt tämän osion jälkeen tulee mieleen vielä jotain kysyttävää, niin Jani löytyy sieltä vastaamasta 10 minuuttia lähetyksen jälkeen. Lupasin sun puolesta nyt sellaista. Ole hyvä. Ei ole kiire. Sitten voitaisiin puhua tästä teemaviikosta. Eli nyt on käynnissä valtakunnallinen Koko Suomi rekrytoi -teemaviikko, joka on henkilöstöalalle näkyvyyttä ja tunnettuutta tuoma tapahtuma. Kuinka tarpeellinen tällainen tapahtumaviikko on teille? Kyllä se on tosi tarpeellinen ja meillähän ketjussa on tämä huomioitu joka toimipisteellä etelästä pohjoiseen välillä, että joka yksikössä pyritään tuomaan tätä esiin ja ei tätä meidänkään alaa liikaa voi koskaan mainostaa ja markkinoida, että se on just ehkä se suurin mielikuva. Puhuttiin, että tietäänkö mitä me tehdään, niin on just se, että ne asiakkaatkin ymmärtää, että me tehostetaan heidän palveluitaan ja ollaan tuki ja apu siinä rekrytoinnissa, että me ei olla se uhka, joka vie teiltä ne tekijät, vaan me autetaan teitä. Ja työntekijälle taas se, että kaikenlaisia tapujahan meistä liikkuu varmasti ja aina liikkuu, mutta meidän tehtävä on murtaa niitä tapuja. Me ollaan oikeasti ihan hyviä tyyppejä ja meidän tehdään parhaamme, että työntekijä saa töitä ja asiakas saa hyvän tekijän. Sekä henkilöstöllä, yrityksillä että TE-palveluilla on se sama ydintavoite, että työpaikka ja työntekijät sit lopulta kohtaa toisensa. Niin miten te olette kokenut tähän asti sen yhteistyön TE-palveluiden kanssa? No se apu, mitä on tarvittu, on aina saatu. Ja se on ollut samankaltaista niin kuin meillä. Eli on ollut yksi numero tai yksi sähköposti, mistä kysyä. Ja jos siitä ei ole tullut apua, on ohjattu seuraavalle. Eli kyllä se on ollut sujuvaa ja kyllä mä toivon ja uskon, että jatkossakin se
toimii ihan vastaavalla lailla ensi vuoden puolella. No vuodenvaihteessa työvoimapalveluiden järjestämisvastuu tosiaan siirtyy kunnille. Onko teillä jotain odotuksia tulevan yhteistyön osalta vai nimenomaan se, että pysyy samankaltaisena? No kyllä, justiin se mutkattomuus, että on heti tiedossa, että jos meillä on tällä alueella tai Suupohjan alueella tai jossain tulee kysyttävää, niin tiedetään, kehen ollaan yhteydessä, koska niin kuin työnhakijalle on helppo tietää, kenen kanssa meillä on tekemisissä, niin yhtä lailla meillä taas se kumppaniverkosto pitää olla niin kuin selkeä, että kehen me ollaan yhteydessä. No sitten voitaisiin puhua vähän tuosta hakemisesta. Täältä chatista nostaisin vielä viimeisimmän kysymyksen, ihan tällainen yleinen siihen CV:seen, että pitääkö sen olla tänä päivänä aina visuaalinen vai riittääkö ihan sellainen Wordillä tehty? Joo, visuaalisuus varmaan jää mieleen, jos siinä on hienoja tehosteita, mutta että nyt tekoäly on viemässä vähän niin kuin jopa yli tietyssä määrin näitä juttuja, eli kyllä se totta kai sellainen CV erottuu, missä on ne oikeat asiat. Ehkä jää mieleen, jos siellä on joku kiva väri tai kuva laitettu oman kuvan lisäksi, mutta se on tärkeintä, että siinä on koulutus, työ, kokemukset, yhteystiedot. Se kuva on sillä lailla ihan vapaaehtoinen toki, mutta ja suosittelijoita jos löytyy, niin ne kannattaa aina laittaa. No jos nyt kiinnostui GoOnin kautta työllistymisestä, niin miten tulisi toimia? Meille saa soittaa, laittaa sähköpostia, meiltä saa hakea meidän kotisivujen kautta suoraa työpaikkaa, eli ollaan Seinäjoen keskustassa, meidän toimisto on tässä, eli meidät saa kyllä kiinni, laittaa vaikka Instaan kautta viestiä, niin sekin onnistuu. No Jani, kerro tähän loppuun vielä, että sellainen pieni kysymys, kun että mikä tekee sinun työstäsi merkityksellistä? Joo, aikanaan kun aloitin tällä alalla, niin mä en ekaan viikkoon edes mieltänyt tätä niin sanotusti väärä sana työksi tai sellaiseksi, mä hokasin vasta silloin, että me autetaan kaveria työllistyä ja me saadaan tuolle yritykselle työntekijä. Eli mä koin itteni olevan sellainen linkki vaan siinä välissä, kun tein paljon rekryä itsekin silloin. Ja kyllä se ne onnistumiset ja nyt se huomaa, että vielä enemmän meidän työporukka, kun saa niitä onnistumisia, niin huomaa, että itsekin saa niistä sen hyvän fiiliksen, että siellä jos työllistetään ihmisiä ja tulee sellaisia hienoja onnistumisia, niin kyllä tuntuu että kaikki on sellainen, että jes, hienoa. Ja kyllä ne on niitä pieniä arjen asioita, mitkä tuo sen hyvän fiiliksen tässä työssä. Kiitos Jani, että tulit mukaan tähän lähetykseen. Kiitos. Ja kiitos myös teille, hyvät katsojat. Voit tutustua lisää GoOniin ja sen avoimiin työpaikkoihin chatista löytyvän linkin kautta. Ja nyt on tosiaan Koko Suomi rekrytoi tapahtumaviikko ja ohjelmakortista löytyvän linkin kautta pääset koko Suomen kattavalle tapahtumakartalle. Nyt ei muuta kuin onnea hakuihin ja nähdään taas ensi kerralla. Kiitos seurasta.